Mikkelin päivänä kuullaan lapsista ja enkeleistä. Mikkelin päivä on lasten ja enkelien kirkkopyhä. Ja minulla on tässä enkeli. Kristinuskon kertomuksessa enkelit ovat läsnä silloin, kun on tapahtumassa jotain merkittävää siinä historian kulussa, kun heillä on tärkeä ilmoitus tai rohkaisu ihmisille. Ehkä muistatte joitakin enkelikertomuksia. Tänään kuulette Jaakobista, joka sai myös rohkaisevan viestin unesta. Erämaassa kulki yksinäinen Jaakob surullisissa mietteissään. Hän oli suututtanut isänsä ja veljensä, joutunut lähtemään pakosalle. Jaakobia hävetti ja kadutti. Hänen mielensä oli raskas kuin kivi. Voisikohan veli enää koskaan antaa hänelle anteeksi? Kun jokin asia painaa mieltä, on semmoinen raskas olo aivan kokonaan. Ehkä sinäkin tunnistat sen. Jaakob jatkoi matkaansa. Ja pian auringon laskiessa kaikki yön eläimet alkoivat herätä. Jaakob tunsi olonsa yksinäiseksi ja häntä jo pelottikin vähän. Miten tässä vielä kävisi? Minne hänen tulevaisuutensa veisi? Pelostaan huolimatta Jaakob oli kovin väsynyt jo. Hänen oli pakko levätä. Hän etsi maasta sileän kiven pään alusekseen. Tuommoinen vaatimaton tyyny oli hänellä tällä kertaa. Ja niin taivasalla hän nukahti. Jaakob näki sinä yönä aivan ihmeellistä unta. Hän näki pitkän portaikon kohti taivasta. Askel askelmalta se kohosi korkeuksiin. Portaat olivatkin täynnä enkeleitä, jotka kulkivat siinä portaikossa ylös ja alas. Me ihmiset emme voi rakentaa portaita taivaaseen. Jumala on jo rakentanut aivan oman reittinsä, anteeksiantamuksen ja armon reitin. Tuona yönä tässä unessa enkelit tuovat Jaakobille hyvää viestiä. Hän kuulee äänen sanovan, älä pelkää, minä olen sinun Jumalasi. Minä pidän sinusta huolen. Sinusta tulee suuren kansan isä, tulet saamaan paljon lapsia. Ja aamulla tämän unen jälkeen Jaakob heräsi virkistyneenä ja rohkaistuneena. Ja hän tuli aina muistamaan tämän yön, jolloin pään alusena oli vain sileä kivi ja ympärillä yllä Jumalan suuri taivas. Jumala pitää sinustakin huolen. Hyvää Mikkelin päivää. Kun olin pieni, äiti opetti minulle iltarukouksen. Iltarukous kuului näin. Levolle laske luojani, armias ole suojani. Jos sieltäin en nousisi, taivaaseen ota tykösi. Aamen. Herra, siunatkoon teitä ja varjelkoon teitä. Herra, kirkastakoon kasvonsa teille ja olkoon teille armollinen. Herra, kääntäköön kasvonsa teidän puoleenne ja antakoon teille rauhan Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen. Missä on?